puheen ollen siitä, että ketkä edustaa meitä ja pitäisi mennä, niin kuin, millaista, tai silloin merkitystä, että millaisia henkilöitä sinne menee. Eli sä oot nyt ehdolla Vantaan kaupungilla, oliko se näin? Joo, mä oon ehdolla Vantaan kuntavaltuustoon, kaupunginvaltuustoon näissä kuntavaaleissa, jotka tulee huhtikuussa. Ja kuntavaalit, päätetään kunnan asioista, päätetään ihmiset, jotka päättää kunnan asioista. Ja se on tavallaan aika jännittävää, ne on 4 kuukauden päästä jo. Mitkä fiilikset? No, sanotaan näin, että tällä hetkellä fiilisten tasapainottaminen on vähän hassua siinä mielessä, että katsoo, avaa telkkarin, näkee, että mitä tapahtuu vaikka Amerikassa. Ja sitten ylipäätään just somekeskustelu seuraa, niin tavallaan vähän ristiriitaiset fiilikset siitä, että tuleeko tavallaan, niin kuin, onko Suomen yhteiskunta tavallaan niin kahtia jakautunut ylipäätään asioiden kanssa, vai mihin nimi tavallaan meidän semmoinen talkookulttuuri, mihin katso se talkookulttuuri, mikä meillä on aina ollut, tehdään yhdessä, pidetään yhdessä puhtautta yllä. Mutta ehkä sille on aika varma, on sanonut aika paljon niin kuin kannustavia sanoja, ihan eri ikäisiltä, omilta kavereilta, tutuilta ja vanhalta opettajilta ja kaikki, jotka on niin kuin jollain tavalla ollut mukaan tekemisissä elämän aikana ja jotenkin tullut heti ekoissa sanoissa silmi, että hei, hieno juttu, että hai ihmeessä, että tätä ollaan odotettukin. Ja se jotenkin lämmittää tosi paljon sydäntä, että tietää, että ei ole niin, kuin, just, ei ole niin, kuin niin itsekesken, että minä haen jippii, vaan se, että on joku syy, minkä takia hakee. Niin, tai sä oot silleen, että okei, no, tää ei ole vaan minä, joka luulee, että tää on hyvä idis, vaan tää on ilmeisesti muitkin ihmisiä. Joo, toivottavasti pari ainakin. Tää on sun eka kerta, kun sä haet. Joo, tää on mun eka kerta. Mä sain eka kertaa myös kutsun 2017 pyynnön, siis, että hakisin. Mm. 2017 oli mulle aika raffi hetki silloin, mä olin just aloittanut opinnot ammattikorkeassa ja kulttuuriopintoja ja sitten mä olin eri järjestössä mukana. Että siis tavallaan niin kuin poliittinen vaikuttaminen tai yhteiskunnallisen hyvän tekeminen on ollut niin kuin lukiosta lähtien oikeastaan ollut mukana eri järjestöissä ja edunvalvontatehtävissä. Mä sitten ajattelin, että okei, no 2017 olisi varmaan ihan kiva. Ja sitten kun tavallaan se tuli se pyyntö ja sitten siinä kohtaa mä jotenkin koin, että ehkä mulla ei ole aikaa niin kuin lähteä ihan alusta asti luomaan sitä kampanjaa, niin silloin mä kieltäydyin. Mutta sitten meni vuosia ja huomasin, että eri paikkoja avautui, luottamustoimipaikkoja. Ja sitten mä hain niitä, nehän millä me täytetään aina silleen matkan varrella. Mm. Ja sitten mä olin niinku sitä kautta ollut jo mukana niinku tavallaan jotenkin niinku sivusta seuranneena sitä kuntapolitiikkaa. Ja nyt tavallaan lähemmäksi, nyt kun mä oon töissäkin Vantaan kaupungilla nuorisovaltuuston koordinaattorina, niin siinä ehkä tavallaan pääsi myös kaikkemaan ytimestä, että millaista on toimintaa. Ja sitten kun on ollut aktiivisesti seurannut, mitä Vantaalla tapahtuu, niin jotenkin ne molemmat näkökulmat on se politiikan näkökulma, on se asukkaan näkökulma, sehän ei muutu mihinkään. Ja sitten on myös tavallaan se, miten järjestelmä toimii. Niin pikkuhiljaa se vaan vahvistui siitä se ajatus, että kyllä tämä on mun juttu, että nyt now or never asenteella, että kyllä nyt mä hain. Tämä on kuitenkin silleen erikoista aikaa tällä tämä niin kuin korona-aikaa. Niin oletko nähnyt, silleen, sä oot kuitenkin seurannut politiikkaa ehkä vähän aktiivisemmin kuin minä, niin oletko huomannut, että miten niin kuin nämä vaalit tulee tai on eronnut edellisiin kuntavaaleihin? Toivottavasti on aika hyvä, koska Ylellähän tuli myös äskettäin semmoinen uutinen, missä ne sanoi, että ehkä niin kuin ne vanhemmat tavallaan tyypit, jotka on jo siellä valtuustossa, niin niillä olisi ehkä parempi chanssi pärjätä, koska niillä on se tietty kannattajakunta. Mutta sitten taas oli myös semmoinenkin pointti, että nuorilla taas saattaa olla, tai siis ylipäätään vaikka käyttää somea, ei pelkästään nuoret, vaan kuka tahansa voi hyvin käyttää somea, niin niillä taas voi olla hyvä chanssi, koska kaikki nyt on tavallaan kotona ja somessa kiinni, ja sitten sieltä välähtää niitä harvoja rahallisella mainostuksella tai organisella näkyvyydellä saattuja mainoksista, no miksei, voi käännestä häntä. Että ehkä tämä asia tulee olemaan, että se oikeastaan sun oma verkosto, mikä sulla on, niin hyvin tämmöisenä muutenkin äänestäisi toinnäköisesti, mutta sitten ehkä se, tavallaan puhutaan aina niinku torilla olevista mummoista, niin ehkä se vuorovaikutus vähenee siinä viime vaaleihin verrattuna, kun ei pääse kokoontumaan. Mä toivon, että korona paranisi pois, tai niin kuin menisi pois mahdollisimman nopeasti, että päästäisiin tavallaan normaaliin tilaan takaisin, mutta
Mutta hyvin todennäköisesti näyttää, että vaalit käydään puoliksi somessa ja puoliksi tavallaan niillä tietyillä areenoilla, jossa taas yleisön määrä voi olla pienempi. Niin, tai ehkä se, että niinku somen määrä meidän elämässä on kasvanut tämän koronan aikana, koska kyllä. Ei ole, ulkona ei ole enää niin paljon mahdollisuuksia, mitä pystyy tehdä, ei ole niin paljon tapahtumia. Kyllä. Ei vitsi, mä muistan. Tai yksi niinku hyvä asia niinku näistä vaaleista aina kun tulee, tai mun mielestä kiva on se, että on tapahtumia. Sitten on tosi paljon ystäviä, jotka on niinku politiikassa. Niin sitten se on tosi kivaa niinku aina mennä, että se kahvittelee semmoiset pienet niinku bileet, tiedätkö, silleen, että sitten joku pitää puheet ja sitten niinku pääsee. Se sosiaalinen kanssakäynti, se tuo sellaista tietynlaista energiaa. Kyllä. Ja iloa niinku elämään. Kyllä. Ylipäätänsä. Mutta sulla on, eli periaatteessa sulla pitäisi olla hyvä chanssit nyt, kun on some kautta. No, ei tiedä. Mä oon niinku tykkään sanoa aina silleen, että vaikka kuinka paljon niin muuten aktiivinen, se ei asia ratkee silloin, kun se henkilö, joka haluaa tukea sua, menee kirjoittamaan lappuun vaaliaikana, äänestysaikana, sen numeron laittaa sinne urnaan. Se on se, missä se ratkaiseva tekijä on. Mm. Että totta kai ihmiset voi sympata, mä sille, hei muttakin olisi tosi siistiä, että sä pääset, hei se olisi tosi siistiä, se olisi tosi siistiä. Mutta se on ongelma, että mä en ole vantaalainen. No, mutta ylipäätään, niin että se oikeasti se ratkaiseva tekijä on siinä tuessa, se tuki antaa energiaa. Se antaa sulle, että okei, sä oot oikealla tiellä. Mutta todellakin se ratkaiseva tekijä, se on niin kuin, että sä cut the bullshit -tyylisesti, että vaalin jälkeen voi sanoa, että no hei, mä sain 500 tykkäystä joka postaakseen, miksi mä en päässyt läpi. Vaan se, että kuka sua alkaa äänestämään. Ja se, että kuka sua äänestää, niin äänestäjiä pitää vakuuttaa taas sillä tavalla, mitä asioita sä ajat. Okei, puheen ollen siitä, mitä asioita sä ajat. Tuo on hyvä, hyvä kun toit tuon esille. Mulle no, aika monta asiaa on tärkeää, mutta mä oon koittanut vähän tematisoida, mitkä mulle asiat on niin kuin kokonaisuuksina, mitä mä haluan tuoda, just niin kuin kunnan päätöksenteossa. Että totta kai osaaminenhän voi olla vaikka valtakunnallista tai Euroopan tai maailmanlaajuista, mutta kuntapolitiikka on vähän erilaista. Ja siellä se voi olla niin kuin ratkaisutekijät tuollaiset, että kulkeeko se bussi tietystä puolesta, onko sulla urheilukenttä hyvässä kunnassa, ja näin tällaisia asioita. Mulle ehkä se kolme pointtia, mitä mä oon tavallaan koittanut itse ja aion nostaa, on kulttuurikysymykset, on koulurauha ja on turvallisuus. Totta kai sitten on monia muita asioita, koska mä ylipäätään koen, että hyvä päättäjä ei ole se, että jolla on valmis agenda. Tiedätkö, mä voin tehdä vaikka tämän pituisen vihon asioista, mitä mieltä mä oon. Mutta tärkeintä on se, että manifesto antaa sille kadulla somessa ja laittaa kaikille pdf-nä. Vaan se, että sun on päättäjä, joka A, ei unohda äänestäjiä. Tai ylipäätään kansaa. Ei silleen, että 4 vuoden välein, hei moi moi, kiva hei, kiva parta, muttakin joo. Vaan se, että sä pidät heistä huolta. Ne on äänestänyt sua. Toinen, sä oot vuorovaikuttava. Sä voit olla yhtä lailla sitä mieltä, että tähän tulee tämmöinen tie. Mutta sä oot vielä kuullut niiden mielipideitä, jotka tavallaan asuu sen tien toisella puolella esimerkiksi. Tai muuta vastaavaa. Päättäjän tärkein ominaisuus on saada kaikki tieto ja sitten sen tiedon pohjalta tehdä se päätös. Ja miettii ne vaikutukset. Ei sille, että sä painat nappia ja lähdet kokouspalkkion kanssa kotiin, vaan se, että mikä se vaikutus on sille yhteiskunnalle. Olla tietyllä tavalla niin kuin läsnä. Kyllä. Että ei feidaa vaan sille, hei kiitti, kun mä niin kuin, kiitti veloista ja sitten niin lähti poista niin. Ja niin edelleen. Mutta mä mietin vaan sitä, että koska noi kuntavaltuutetut, niin ne on yleensä silleen, se on vähän niin kuin vapaaehtoistoimintaa tietyllä tapaa. Kyllä. Että sä et saa niin kuin palkkaa siitä. Niin, että on päivätyössä. Niin, sä et ole päivätyössä. Niin mä luulisin, että se on ehkä se yksi syy myös, että ihminen, joka, niin kuin, okei, sä oot vielä nuori, sulle ei vielä lapsia, tai silleen, niin kuin, sä et ole, sulle ei semmoista isoa perhettä, mitä sä huolehdit niin kuin jälkeläisiin, right? Mutta jos joku henkilö, jolla on niin kuin perhe, ja sit sillä on duunipaikka, ja, niin sit se on vielä tuolla kuntajutussa, niin kuin valtuustossa. Ja sitten vielä pitäisi tehdä niin kuin lisäduunia, niin onko se sun mielestä, mitä sä näet, onko toi vähän liikaa vaadittu, tai, pitäisi, niin kuin, tai pitäisikö olla aika, jos sä oot silleen, että hei, sä oot menossa kuntavaltuustoon, tai pyrit siihen, niin sun pitäisi olla kiinnostusta ja pitää huolta näistä. No totta kai mä haluan itse luottaa, että joka ikinä, joka hakee, niin hakee omasta tahdostaan, eikä mistään pakotettuna. Puolueella voi aina olla joku kiire saada listat täyteen niin sanotusti, mutta tärkeintä on se, että kuka tahansa, joka ehdolla voi tulla valituksi. Se ei saa olla niin kuin sattuman kauppaa se, että
oho, ups. Okei. Okay, kiva, uusi harrastus. Ei, vaan se vakavuus pitää kuitenkin olla siellä. Me puhutaan veronmaksajien rahoista, ja sillä rahalla pitää pyörittää kokonainen kaupunki. Ja monesti niin kuin ihmiset unohtaa se, että kuntavaltuusto on lähin vaikuttavin tekijä kyllä kansalaista kohtaan. Just näin. Se on se koulu, se on se urheilukenttä esimerkiksi, ja se on se ne sun katuvalot. Sillä ostarilla, kun sä kävelet pimeällä esimerkiksi. Eli nämä moni asia vaikuttaa siihen. Ja sitten totta kai on myös, kunnallahan lakiteknisesti on ne tietyt tehtävät, ja jos tulee maakuntauudistus, niin sote saattaa myös siirtyä sinne, tai siirtyykin sitä osalta. Et on toki monta asiaa, jotka kunnalla on niinku perusvelvoitteina. Mutta tärkeintä on se, että sulla on se asukas, jota sä haluat, se viihtyy siellä kunnassa. No, noista asioista, mitä sä haluat tuoda sinne esille, yksi niistä oli omaishoitajat. Joo. Ne on sulle tärkeitä. Joo. WhatsApp, sä oot nuori mies, miksi sua kiinnostaa omaishoitajat? Mä oon itse ollut omaishoitaja. Se on yksi asia, mitä moni tavallaan tulee semmoisella shokkifiiliksi. Ai joo, että miten sä oot 23-vuotias, sä oot ollut omaishoitaja. Mä olin pari vuotta sitten omaishoitaja mun mummille. Kävi niin, että mummi sairastui, näin niin kuin, no, vanha ihminen sairastuu luonnollisestikin, ja sitten hän oli pitkään sairaalassa, ja sairaalassa hän ei niin kuin saanut tavallaan, kun hän ei osannut mitään muita kieliä kuin hindi ja punjabi, oikeastaan ei edes hindiäkään kunnolla, vaan punjabia, niin oli vähän vaikea tavallaan kommunikoida, ja ylipäätään se sairaalaympäristö ei ollut hänelle se paikka, missä hän koki, että hän tervehtyisi niin hyvin, ja sitten me nähtiin, että okei, nyt ei tarvii semmoista aktiivista lääkäriiden läsnäoloa tässä, ja sitten me kysyttiin, että hei, että kuin nopeasti hän pääsee takaisin kotiin, johon hoitajat tuumasivat, että kyllä tässä kuitenkin tarvii vielä tarkkailua ja tarvii vielä lääkkeitä ja antamaan muuta vastaavaa, mutta on semmoinen mahdollisuus kuin omaishoitajuus, jossa tavallaan, ja sitten tulee myös kotihoidon väkeä auttamaan ja laittamaan, niin kun ei mennä sairaanhoitaja, niin en mä pysty niin kaikkia hommia tekemään, niin sitten siinä oltiin, että okei, kuulostaa hyvältä. Ja se oli mummillekin kiva juttu, että hän ei tarvinnut enää niinku viittomaan, tai siis niinku omia outoja viittomia selittää siinä, että mitä sä haluut. Sitten oli, ja sitten pohdittiin, että kuka meistä perheenjäsenistä ryhtyy omaishoitajaksi. Ja mä koin, että niinku, totta kai koko perhe on siinä apuna, kun me asutaan samassa talossa, mutta mä koin, että mä haluan auttaa tässä kohtaa niinku, sille erityisemmin, jos tarvitaan joku yksi henkilö. Ja siinä kohtaa mä ryhdyin 21-vuotiaana omaishoitajaksi, tai 20-vuotiaana, en mä muista, kun vanha mä olin silloin. Se kesti vuoden verran, se omaishoitajuus, ja se tarkoitti tavallaan mummin asioista huolehtimista. Se ei sille ollut mitenkään niin kuin uusi juttu sinänsä, koska kulttuurisestihan niin kuin meillä on se, että pidetään vanhemmista huolta. Ja ainahan me oltiin mumminkaan menty lääkäriin, ja ihan pienestä pitäenkin joskus. Että se 12, 13, 14, 15-vuotiaana niin ihan niin kuin tulkkaamaan ja auttamaan, auttaa paperiasioita. Niin ei silleen tullut isona juttuna, mutta sitten niin kuin, kun katsoi sen oman arjen, joka tietenkin oli niiden opintojen ja muiden kanssa eräällä tavalla raskasta, ja sitten saatiin hyvin niin kuin perheen kanssa pidettyä huolta, ja mummi jopa paranikin siinä vuosien varrella, kunnes tuli taas luonnollinen kuolema eri aiheista. Otan osaa. Kiitos. On siitäkin onko aikaa, mutta... niin siinä oli tietenkin se, huomasi sen, ja sitten alkoi tutustua, että mitä omaishoitajuus on niin kuin muilla. Että omaishoitajuus on yhtä eri asia, että mä olin oman mummin omaishoitaja, että mä halusin häntä palvella siinä kohtaa ja antaa takaisin, kun mummi on ollut myös osana mun lapsuutta. Ja sit mä näin, että mitä muilla on. Muilla voi olla, että sä oot ollut samanikäinen. 70-vuotias hoidettava, 70-vuotias omaishoitaja. Että sä oot sun vaimon omaishoitaja esimerkiksi, että ootte molemmat vanhuksia. Niin tavallaan, miten sä siinä kohtaa teet? Tai lapselle omaishoitaja. Työssä käyvä vanhempi on lapselle omaishoitaja. Ja sitten mä tajusin, että se omaishoitajan ryhmä on tosi laaja. Ja monimuotoinen. Monimuotoinen, ja ehkä heidän ääni ei kuulu niin hyvin. Että aina ei ole kaikilla niin hyvät mahdollisuudet myös omaishoitajiksi. Ja omaishoitajahan ei ole semmoinen, tiedätkö, kun on muita luottamustoimia, tiedätkö, sä menet kokoukseen, läppäri kiinni, kokous ohi. Sometat siinä samalla. Niin, omaishoitajat ei ole sitä. Omaishoitajalle ei ole työaikaa, vaikka teknisesti sulla on joku, mutta niille ei ole. Ja silloin, kun omainen huutaa apua, sä autat. Mitä niin kuin, asioita, sä haluat niin kuin, tuoda tuota asiaa esille, tuota omaishoitajuutta.
mitkä oli sellaiset kokemukset, mitkä tuli sulle mieleen, että okei, tämä asia voisi tehdä paremmin tai tähän asiaan tarvii muutosta. Mm. Koska yleensä jos joku sanoo, että vie niin kuin politiikkaa jonkun asian, niin se tarkoittaa, että haluaa jonkunlaista muutosta. Millaista muutosta tai mitä sä haluat tehdä tämän omassa asian? Mitä sä haluat tehdä tuolle asialle? Ensinnäkin on tietenkin aina pitää huolta siitä, että se resurssien määrä, se taloudellinen resurssi, eli rahamäärä, mitä kunta tukee omaishoitajien, se ei saa olla yhtään pienempi. Siitä ei saa leikata. Ja aina tulee erilaisia tilanteita, missä tulee leikkaustarpeita ja perusbudjettikeskustelut joka vuonna. Mutta se, että et jos jokin asia on vähemmistössä, ei tarkoita, että ne ei olisi enää yhtä, niin kuin tavallaan, kuka tuo niiden asioita esiin. Eli ne kokemukset täytyy nostaa ja pitää huolta, että resurssit ei ole vähäiset. Koska muutenhan se vaan tiukentaa heidän elämäänsä. Varsinkin kun omaishoitajien palkkio, se on palkkio, niin se ei ole semmoinen, missä tavallaan niin kuin kaikki ei pärjää pelkästään sillä. Ja ne on 24-7 tekee tavallaan työtä siinä, mutta ne ei taas pärjää, eikä ne voi mennä muualle töihin. Koska et sä voi jättää vaikka sitä omaistaan, sä koet ensinnäkin sitä, että voi jättää. Niin tuen määrä on yksi semmoinen asia, mikä täytyy myös ensinnäkin puhua ihan valtiotasolla, mutta myöskin tavallaan kuntatasolla pitää huolta niistä resursseista. Toinen on ehkä yleinen, se mitä poliitikolla tulee myös vallan kanssa vastuu. Poliitikot on näkyviä henkilöitä, jos sä oot näkyvä poliitikko, ja sulla on mahdollisuus käyttää ennä sitä ääntä. Sä oot tämmöinen äänitorvi, sun ääni kuuluu paljon enemmän kuin jonkun toisen. Niin siinä yksi asia on se, että miten omaishoitajien stigmatisointi, eli semmoinen, että jotenkin kuvitellaan, että esimerkiksi kun omaishoitajakin väsyy, varsinkin koronan aikana, kun voi olla jotenkin tauotuslaitokset tai semmoiset, missä jos haluaa itse pitää lomaa, niin sitten se vanhempi henkilö voi mennä esimerkiksi sinne hoitajien luo, niin nehän, mä en tiedä, ainakin mä oon kuullut, että osa niistä on ollut kiinni. Ja sitten se, tai että jos sä pidät omaishoitajana lomaa, sitten sun naapuri tulee sanoa sulle, että mun naapurit oli kivoja, mutta mä oon kuullut eri kertomuksia, missä naapuri tulee sanomaan sulle, ai, miten sä kehtaat muttakin jättää, tiedätkö, ajatat sä johonkin taukolaitokseen, ajatat sä yksin vai sun omaisen, tai niin kuin miten sä kehtaat. Ja tämmöinen stigmatisointi siinä, ja sitten sen lisäksi silleen, että sä itsekin rasitut siinä fyysisesti ja henkisesti, nämä on tämmöisiä stigmatisointi kysymyksiä, mistä moni ei tiedä. Ja niitä vaan niinku oletetaan. Ja nämä on niitä asioita, mihin mä ensinnäkin haluan. Vähän niin kuin säkin olet eräällä tavalla influenceri, kun sä tuot tarjonta esiin, mutta politiikan mukana sä oot tavallaan myös yksi influenceri. No, älä kutsu mua influenceriksi. No ei. Silloin brändätyt tavarat, sä oot influenceri. Niin sä pystyt tuomaan sen asian vakavuuden esiin. Ja sitten kun sitä puhutaan siitä myös tuodaan poliittisia päätöksiä tehtäväksi. Ja nämä on niin kuin ne tällä päällimmäiset ajatukset. Sitten totta kai itse myös opin matkan varrella lisää tästä aiheesta. Mutta lähinnä se, että se perusasia on kunnossa. Että mä en halua, että tätä ryhmää unohdetaan. Joo, se on tärkeää. Ja mun mielestä yhteiskunnan, tai eri ihmisillä on erilaiset näkemykset siitä, mutta ehkä semmoinen, missä me ollaan ehkä samaa mieltä, että yhteiskunnan tarkoitus on sitä, että ihmiset, jotka elää siellä, niin kuin, että ne elää mahdollisimman hyvää elämää. Niin kuin. Sitten se on taas toinen kysymys, mikä tarkoittaa hyvää elämää niin, itsessään.